Uhuu, kukkuu. Hehehe, täällä ollaan. Olipas mukava fillarireissu nyt. Olen ansainnut yhden ananasjuoman. Nyt kävin Utran saaressa pyörähtämässä. Fillaroitsin sinne ja sitten kävelin saaren ympäri. Siellä ei hirveästi porukkaa ole. Tai ei ollut nytte. Notskeilla istu muutamia ja joitakin pariskuntia, joitakin valokuvaajia, muitakin kuin minä siellä oli. Ja pidettiin turvavälit toisiimme. Ainakin jos siltoja pitkin joku kulki, niin toiset jäi odottamaan sinne päähän sitten. Ei ehkä ihan niin varovainen tarvii olla, mutta eihän se haittaakaan. Otetaanpas maistiainen ananaksesta. Onpas kyllä vallan oikeasti ananaksen makuinen. Joo, tää on ihan hyvä. Pikkusen on semmoinen pistävä, niin ei se saa kuin 3 pistettä. Mutta kuitenkin pisteitä tulee. Lokit oli, sorsat loistivat poissaolollaan. Sorsia ennen ensimmäistäkään siellä. Yleensä on sorsapariskuntia paljon. Nyt ei. Eli niitä ei näkynyt. Lokkeja oli sitä vastoin ihan enempikin. Ja vesi on korkealla. Voi hitsi, miten korkealla on vesi nytte. On se ollut korkeammalla. En muista sitä kesää, että milloin tai kevättä, milloin se oli vielä korkeammalla. Eli tuohan johtuu nyt siitä, kun tämä on Pielisjoki. Ja Pielinen on täällä niin kuin yläpuolella pohjoisemmassa, jonka veden korkeutta säännöstellään sitten. Siellä on voimalaitospatoja, tai voimalaitoksia on useampikin. En muista niiden nimiä. No laittaa kartan tuohon nyt. Niistä voimalaitoksista, mitä siellä on, niin nämä sitten joko juoksuttaa paljon tai juoksuttaa vähän, riippuen siitä, minkälainen on veden korkeus Pielisessä. Ja sitä myöten sitten Pielisjokeen ja Pyhäselkään, eli Pyhäselkään laskee sitten tuo Pielisjoki, ja sehän kuuluu Saimaan vesistöön, tämä koko Tsydemi. Siitä johtuu tuo veden korkeuden noin suuret vaihtelut, mitä on Pielisjoessa. Eli ihmisen tekemää vaihtelua. Viime vuonna se olikin tosi tosi alhaalla. Niin kuin muistatte, pojat sanoi siinä Jätski-videossa, että viime kesänä pystyi sieltä kiviltä ongittelemaan. Oli onkinut kirjolohia siinä kiviltä ja nyt niitä kiviä ei oikein näkään. Muutama hassu kivi enää näköisenä. Lokellakaan ei ole oikein istumapaikkoja, että joutuvat sitten ehtimään niitä paikkoja ja olemaan vaikka tuossa sillan kaiteella. Mukava päiväreissu, mutta nyt alkoi sitten tulla sen verran tummia pilviä tänne pohjoisen puolen taivaalle. Katsoin parhaaksi lähteä ennen sadetta kotiin ja mitäs kello on 14. Pari tuntia me olin taas reissussa. Jes, siitä se kuva saa itsensä liikkeelle, niin on sitä mukaan. Se on kyllä niin mukavaa tuo luonnon tarkkailu ja valokuvaaminen. Katsotaan tähän nyt muutama räpsy, mitä sieltä sain tallennettua tuohon kuvakennolle.
siinäpä oli niitä kuvia. Ja toivottavasti tykkäsitte. Utran saari on semmoinen paikka, että jos täällä päin joskus liikutte ja haluatte tuommoista nuotioelämää viettää, niin ehdottomasti suosittelen. Löytyy Google Mapsistakin, minä olen lisännyt sinne Utran saareen laavun paikan. Ja ovat sitten, tai ehdotin sitä lisäystä ja se on sitten lisätty sinne varmaan minun ehdotuksesta. Siellä on sitten varauskota, eli kodan voi varata myöskin, ja yhteystiedot löytyy esimerkiksi tämän videon kuvauksesta. Käypäs kahtamassa, eli Utran asukasyhdistys ylläpitää Utran saarta pitää huolen siitä, että siellä on puita ja roskat siivottuna ja kaikki näin. Kaikki pienet remonttihommat, mitä siellä on, niin ne tekee ja isommatkin. Ja Utran puukoulu on siinä niin kuin Utran saarten vastapäätä, joka on Utran asukasyhdistyksen tukikohtana. Toki näin korona-aikaan, niin toimintaahan siellä ei ole. Mutta kyllä me tästä vielä saadaan tämäkin valtio auki joskus, kunhan tulee se rokote. Siinäpä tärkeimmät tälle päivälle. Oikein mukava, kun katsoit videon. Jos olet ensi kertaa, muista tilata. Jos olet aina ollut ja muistanut peukuttaa, niin hyvä. Ja tilaajat, laittakaa se kellon kuva, niin saatte aina tiedon, milloin muuta tulee uusia videoita tai esimerkiksi live-lähetyksiä. Niitä saattaa tulla ihan ilman ennakkovaroitusta. Kiitoksia sinulle. Oikein mukavaa päivänjatkoa. Moikka!